Sanan, jonka on saanut sydämelle, psalmin 103 aloitan siitä, ja 8. jae eteenpäin. Raamattu sanoo näin. Laupias ja armahtavainen on Herra, pitkämielinen ja suuri armossa. Ei hän aina riitele eikä pidä vihaa iankaikkisesti. Ei hän tee meille syntiemme mukaan, eikä kosta meille pahain tekojemme mukaan. Sillä niin korkealla kuin taivas on maasta, niin voimallinen on hänen armonsa niitä kohtaa, jotka häntä pelkää. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää meistä rikkomuksemme. Niin kuin isä armahtaa lapsiansa, niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Kiitos Herralle. Tämä on valtavaa sanaa, kun tämä saa alkaa siunata meidän elämää, koska Jumalan sanassa on voitelu ja siunaus. Kiitos Herra. Nyt Raamattu osoittaa sillä tavalla, että ihminen, joka kääntyy Jumalan puoleen, saa kokea näitä siunauksia. Nämä on siunauksia, jotka vuotavat ylhäällä. Ne tulevat Jumalan maailmoista, kun Jumalan henki puhaltaa meidän sydämiimme ja antaa tälle sanalle siunauksen. Eli toisin sanoen, kun vaikka olisi minkälaisten tappioiden keskellä ihminen tänä päivänä, on sairauden vallassa tai mikä tahansa se on, joka väsyttää ja uuvuttaa ihmistä. Ihminen kun kääntyy vapahtajan puoleen, tulee tuntemaan elämän. Mutta silloin, kun me käännytään Herran puoleen, yksi asia, mikä pitää aina muistaa, pitää kääntyä koko sydämisessä. Siis puolella sydämellä ei voi kääntyä Herran puoleen, täytyy kääntyä koko sydämisessä. Kaikki tai ei mitään mene. Silloin, kun sydän tekee täyttä totta, Jumalan kasvojen edessä se sydän saa tuntea siunauksen. Ja nyt Raamattu sanookin näin, 5. Mooseksen kirja, 4. luku, 29. jae eteenpäin, sanoo näin. Mutta sitten sinä siellä etsit Herraa sinun Jumalasi, ja sinä löydät hänet, kun kysyt häntä kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi. Sinä löydät hänet. Nämä on meille kirjoitettua sanaa tänä viikolla. Aivan samalla tavalla, kun me muistetaan se tosiasia, kun me tultiin uskoon. Mäkin muistan 81 Helsingin Salemissa. Jumalan henki oli koskettanut voimakkaasti profetian kautta ja tulin siihen niin sanotulle katumuspaikalle, jossa sain tunnustaa syyn. Mä olin tosissaan. Ei siinä ollut semmoista, että joo, katsotaan nyt koskettaako Herra. Vaan mä olin tosissaan. Mä kerta kaikkiaan tiesin, että mä menen kadotukseen, jos ei Jeesus minua pelasta ja vapauta synnyistä. Olin tosissaan. Ja siinä kun luovutin elämäni Kristukselle, halusin ottaa hänet vastaan. Mä halusin eroon synti elämästä. Koska synti tuhoaa ihmisen. Se tuhoaa ihmisen. Se vie ihmisen kadotukseen ja sen takia synti ei ole meidän ystävä, vaikka se antaa hetkellistä nautintoa, mutta se ei ole meidän ystävä. Se tuhoaa ihmisen lopuksi ja vie ihmisen kadotukseen. Sen takia synnistä pitää sanottua irti. Ja siinä kun koko sydämisesti tein ratkaisu, apu tuli ylhäällä. Se oli valtavaa siunausta. Jumala oli löydettävissä, kiitos Herra. Ja se ei jää siihen hetkeen, vaan tuo seuraa läpi ihmisen elämän. Aina uskoon tulosta, ihmisen viimeiseen hengenvetoon asti, Jumala on löydettävissä meidän asioissamme, kun me etsimme häntä koko sydämisessä. Hän on löydettävissä. Kiitos Herralle, halleluja. Raamattu nimittäin jatkaa, kun olet ahdistuksessa. Ja kaikki tämä kohtaa sinua aikojen lopulta. Niin sinä palajat Herran sinun Jumalasi tykö ja kuulet hänen ääntänsä. Sillä Herra sinun Jumalasi on laupias Jumala. Ei hän jätä sinua eikä hukuta.
Hän ei unhota sinun isiesi kanssa tekemänsä liittoa, jonka hän on heille valalla vahvistanut halleluja. Hän on tämän liiton takana ja hän on sitä mieltä, mitä hän on Raamattuun kirjoituttanut. Ja hän pitää siitä kiinni. Ja jos me totisin sydämin käymme hänen tykönsä, me tullaan tuntee, meillä on elävä Jumala, kiitos Herra. Halleluja. Eli sielut saavat elää. Sielu saa nauttia, kiitos Herralle, halleluja. Eli jokainen, joka kääntyy Jumalan puoleen koko sydämisesti, saa tuntee Herran rakkauden. Nyt, kun ajatellaan tätä Raamatun sanomaa ja Jumalan siunausta meidän elämässä, niin jokaisen meidän täytyy muistaa se tosiasia, että me elämme sitten siitä Jumalan rakkaudesta, siitä siunauksesta, jonka me ollaan Jeesukselta saanut. Tässä on hyvä opetus. Nyt tulee semmoinen opetus, joka tulee meidän muistaa läpi elämän, mitä tässä Raamatussa on, nimittäin Matteuksen evankeliumissa. Siinä 18. luku 23. jae on hyvin selvää opetusta aina 35. jaksoon asti. Ja kuunnellaanpa, mitä Jeesus meille opettaa Raamatussa. Sen tähden taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka vaati palvelijoitansa tiliä. Ja kun hän rupesi tilintekoon, tuotiin hänen eteensä eräs, joka oli hänelle velkaan 10 000 leivistä. Mutta kun tällä ei ollut millä maksaa, niin hänen herransa määräsi myytäväksi hänet ja hänen vaimonsa ja lapsensa ja kaikki, mitä hänellä oli, ja velan maksettavaksi. Silloin palvelija lankesi maahan ja rukoi. Häntä sanoen, ole pitkämielinen. Minua kohtaan, niin minä maksan sinua. Niin Herran kävi sääliksi sitä palvelijaa, ja hän päästi hänet ja antoi hänelle velan anteeksi. Nyt tätä tekee Jeesus, koska meidän syntivelka on niin suuri. Sitä ei ihminen pysty koskaan maksamaan, ei milloinkaan. Ja nyt kun ihminen, joka tulee synneissänsä vapahtajatyössä, katuu, sanoo Jeesukselle, koska Jeesus on tuo hinta. Siis Jeesus on sielun hinta. Jeesuksen veri on puhdistava sielu. Nyt kun ihminen tulee ja Jeesus, mä kadun, anna anteeksi. Raamattu osoittaa, hän saa kaiken anteeksi. Mutta nyt sitten tulee hyvin voimakas opetus, mitä Jeesus opettaa. Muista, kun sinä olet saanut anteeksi, minä olen saanut anteeksi. Nyt tämä palvelija, mitä hän teki, kun hän sai vela anteeksi, hän sai vapauden, hän sai varmasti kokea niitä onnen hetkiä, että mikä valtava helpotus oli tullut elämään, kun velka oli otettu pois. Kyllä minäkin muistan sen hetken, silloin saalimissa 81, kun elämäni Kristukselle annoin ja synti otettiin pois, se oli helpotus. Se oli niin käsittämätön helpotus. Se oli niin valtavaa semmoista onnen huumaa, sitä voi sanoa todelliseksi onnen huumaksi. Ei pystyssä, en meinannut pysyä, kun kävelin sitä Salmin käytävää pitkin sitten kerta kaikkiaan kokouksen loputtua. Mä tiesin, nyt on Jumala maksanut mun pela. Nyt on pela. Nyt ne muuttu saataviksi, kiitos Herralle. Halleluja. Se oli valtavaa. Mutta sitten, Raamattu nyt antaa se opetuksen. Tämä palvelija mentyään ulos. Se palvelija tapasi erään kanssapalvelijasta, joka oli hänelle velkaa 100 denaria. Näin pieni summa. Hän tarttu hänet, kuristi häntä kurkusta ja sanoi, maksa minkä olet velkaa. Niin hänen kanssapalvelijansa lankesi maahan ja pyysi häntä sanoen, ole pitkämielinen minua kohtaan, niin minä maksan sinulle. Mutta hän ei tahtonut, vaan meni ja heitti hänet vankeuteen, kunnes hän maksaisi velkansa. Nyt on paljon tämmöisiä ihmisiä. Niitä on varmasti täälläkin tänään. Joka ihminen, joka on saanut kaiken anteeksi, hän ei suostu antaa lähimmäiselle. Eli aina täytyy muistaa, että jos
sinä et voi antaa sydämessäsi anteeksi sille ihmiselle, joka on sinua loukannut. Sinut vaaditaan tilille, sinä et voi saada anteeksi. Nyt tämä paha palvelija teki juuri tällä tavalla. Hän oli saanut anteeksi, mutta hän ei suostunut antaa anteeksi. Tuollaista mitään töltä sun. Vaan heitti hänet vankeuteen. Nyt sitten tapahtuu näin. Eli kun nyt hänen kanssapalvelijansa näkivät, mitä oli tapahtunut, tulivat he kovin murheelliseksi ja menivät ja ilmoittivat herrallensa kaiken, mitä oli tapahtunut. Silloin hänen herransa kutsui hänet eteensä ja sanoi hänelle, sinä paha palvelija, minä annoin sinulle anteeksi kaiken sen velan, koska sitä minulta pyysi. Eikö sinunkin olisi pitänyt armahtaa kanssapalvelijaasi, niin kuin minäkin sinua armahdin? Ja hänen herransa vihastui ja antoi hänet vangin vartijan käsiin, kunnes hän maksaisi kaiken, minkä oli hänelle velkaa. Näin on myös minun taivaallinen isäni, näin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellette anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi, sanoi Jumalassa. Eli Jumala vaatii jonakin päivänä, niin kuin Raamattu osoittaa, vaatii meidät tilille siitä, jos me emme anna anteeksi. Ja se on se ikävä asia. Nyt, jos sydämeen tulee esimerkiksi viha, niin paljon on vihaisia ihmisiä, katkeria ihmisiä, anteeksi antamattomia ihmisiä. Niin nyt semmoinen viha, se sitoo ihmisiä, se kylvää kuolemaa. Ihminen ei voi nauttia elämästä, jos siellä sydämessä on vihaa ja kaunaisuutta ja katkeruutta. Se vie nautinnon. Se poistaa kaiken jumalallisen ilon. Se tulee taakaksi ihmisiä. Ja jos ihminen oikein katkera, niin ei semmoisen ihmisen kanssa jaksa edes olla tekemisissä. Ajattele, katkera ihminen on semmoinen, joka tarkoittaa ympäriltä ihmiset pois. Ja silloin, kun ihmiset karkotetaan pois, ihminen, joka on katkera, se rupeaa ajattelemaan, mikä minussa on, kun kaikki häipyy minun ympäriltä, enkä mä voi nauttia elämässä. Nyt pitäisi mennä itseensä. Pitäisi niin kuin mennä sinne sydämen tasolle, että jos sinne on jäänyt rippeitä, jostakin anteeksi antamattomasta asiasta, niin mennä vapaattajan tykö ja sanoo, minä annan anteeksi. Vaikka olisi kuinka vaikeeta, vaikka kuinka tuntuisi, että sinä et pysty antaa anteeksi, sinun pitää vaan todeta, Jeesuksen nimessä minä annan anteeksi. Silloin rupeaa tapahtumaan. Silloin alkaa tuo viha ja kaunaisuus poistua sieltä sydämestä, koska monet ihmiset on yksinkertaisesti sairauden ja syntien runtelemia ihmisiä. Sairaus tulee hyvin nopeasti ihmisen sydämeen ja kehoon, jos on anteeksi antamattomuutta. Tuossa jännä, kun mä luin yhden semmoisen, se oli en muista enää mistä sen luin, mutta siinä oli kirkkokuoro. Ja oli tutkittu ihmiryhmää, toinen oli kirkkokuoro, samantyyppisiä ihmisiä. Kirkkokuoro, joka on ollut kirkkokuorossa, ja sitten oli tavallisia ihmisiä, jotka ei ollut niissä. Nyt tutkittiin näiden elämää ja niitä tutkittiin pitkä aika oli se, milloin ne tutkimus tehtiin. Mutta en enää muista sitä, olisi pitänyt ottaa se ylös, mutta jäipähän se jotakin päähän. Ja nyt kun näitä tutkittiin näitä ihmisiä, niin ajatelkaa, ne ihmiset, jotka lauloi kirkkokuorossa, oli paljon terveempiä ihmisiä kuin nämä, jotka ei ollut. Eli Jumalan sana vaikutti ja Jumalan henki vaikutti siellä ihmissydämissä ja sillä tavalla auttoi ja hoiti heitä niin, että he pääsivät koko ajan yli niiden elämän vaikeuksia ja ongelmia ja ahdistusten. Ja ne oli paljon terveempi porukka kuin nämä, jotka ei laulaneet kirkkokuorossa. Ne oli paljon sairaampi porukka. Se on ihan täys tutkimus kyllä. Nyt. Kun ajatellaan, että ihminen sairastuu, monet sairastuu nimittäin psyykkisesti, jos katkeruus ja viha saa valmiita. Täällä on hirmu paljon Suomessa, ei ainoastaan täällä Helsingissä, on pannut merkille, kun mä kierrän ympäri maata, psyykkisesti valtava määrä ihmisiä, jotka on sairastunut psyykkisesti. Se on ongelma hänelle itselleen.
Ja se on ikävä asia hänelle, koska se vie sen ilon sieltä sydämestä. Mutta nyt pitäisi mennä miettimään niitä asioita, mistä kaikki on lähtenyt. Monet, en väitä, että kaikki, mutta monet esimerkiksi psyykkisesti sairaat ihmiset, niillä on hirvittävä viha sieltä sydämessä. Tänä aamuna kun rukoilin tämän kokouksen puolesta, näin saatanan ja näin valtavan vihan, joka tuli sieltä. Se tuli saatana. Ja tämän saatanan vihan kautta sitoo ihmismieliä ja myrkyttää ihmismieliä. Sen takia se täytyy, niin kuin, jos sä tunnistat sydämessä pientä vihaa, aggressiivisuutta, tunnustaa Jeesus, mulla on just noin. Anna mulle anteeksi ja minä annan anteeksi. Alat sanoa näin, minä annan anteeksi. Sä alat vapautua. Koska kyllä psyykeongelmasta voidaan vapautua myöskin, kun Jumalan henki alkaa kosketella sitä sielua, koska hän haluaa hoitaa sitä sielua. Ei Jeesus sinua katsoo kierroon, vaikka ihmiset saattavat monta kertaa vältellä sinua, mutta Jeesus ei välttele. Hän haluaa kohdata sinua, koska hänellä riittää rakkautta sinun elämällesi ja sinun sielullesi. Hän haluaa tehdä sinusta ehyen ihmisen, tasapainoisen ihmisen, vuodattaa henkeään sinun sieluusi. Hän ei kulje ohi, rikkoontuva ihmisen ohi, vaan hän pysähtyy sinun tykössä. Ja tässä kaiken tämän, niin kuin Raamattu sanoo, että Jeesuksen veressä, ja niin kuin pojat lauloo, Jeesuksen verestä, siinä on se voima. Kun ajatellaan, että se veri puhdistaa, se puhdistaa ne kaunat. Se puhdistaa ne vihat sieltä sydämestä, Jeesuksen veri, kun ne tunnustetaan. Aika niin kuin hebrealaiskirje 9.14 sanotaankin näin. Kuinka paljon enemmän on Kristuksen veri? Hänen, joka iän kaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistava meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elämän Jumalaa. Siis Jeesuksen veri puhdistaa sen oman tunnon. Sieltä lähtee myrkyt, sieltä lähtee vihan sapet, sieltä lähtee kaikki sieltä sielusta, sydämestä, jos ihminen vaan tahtoo, koska meillä on Jeesus. Jos sinne jää vihaa ja kaunaisuutta, se osoittaa, että sä pidät kiinni siitä. Sä et halua luopua. Monilla on ihmisillä valitettavasti on sellainen niin kuin tyyli ja taipumus pitää kaunaisuutta ja vihaisuutta. Ne ei pääse koskaan sitä eroon. Mä oon niin monta kertaa, kun mä oon puhunut näistä asioista seurakunnilla, kunnissa joskus kuulee, tai harvoin onneksi, mutta joskus on kuullut, kun vaatennaulla olen mennyt ja joku ihminen siellä, niin kuulee, kun hän sanoo, no sille ihmiselle ainakaan anna anteeksi. Silloin jos ihmisellä on tämmöinen niin ajattelutapa ja mieli, hän ei voi saa vapautta. Mutta Jumala auttaa meitä jokaista. Auttaa meitä, kun me tuodaan taakkamme hänen eteensä. Ja olkoon se sitten minkä näköinen se taakka tahansa. Tai olkoon se murhe minkä tyyppinen tahansa. Jeesuksen verellä on valta ottaa se pois sieltä. Kiitos Herralle. Hallelujaa, koska veri pyhittää ja vie ihmisen tuota sitten lähelle Jumalaa. Nyt jos ajatellaan näin, että tulee kateutta. Kateus on oikeastaan meidän suomalaisten kansantauti. Vaikka tuntuisi, että sitä ei ole muualla kuin Ruotsissa. Mutta kyllä sitä kerta kaikkiaan Suomessakin löytyy kateutta. Ja nyt, jos ajatellaan kateuden niin kuin olemusta, niin se on sukua vihalle ja murhan himolle. Esimerkiksi ajatellaan Kain ja Aabeli, niin Kainin veljes murha perustui kateuteen. Ajattele, miten hän kadehti omaa veljäänsä, kun Jumala katsoi Aabelin puoleen, otti tuon uhrin vastaan, siunasi Aabelia, ja Kainia ei siunattu. Mistä se johtuu muuten, että Kain joutui kokemaan semmoista hyljeksyntää tavallaan niin kuin Jumalan puolelta? Jumala ei katsonut hänen uhrilahjansa puoleen. Onko näin nyt, että Jumala teki niin kuin tietyllä tavalla erotuksen, että okei, sinä olet hyvä ihminen ja tämä on nyt sitten vähän se koppavampi, huonompi ihminen, että tämän puoleen ei katsota. Mä uskon, että se ei lähtenyt tältä tasolta, vaan se, että kun Jumala näkee sydän.
Nyt kun nämä veljet toi ne uhrin lahjat, niin millä tavalla he toi ne, Herra? Jos me katsotaan esimerkiksi kuningas Saulia, mä justkin tänä aamuna sitä luin, niin ajatelkaapas häntä. Jumala oli valinnut hänestä, että hän on Israelin kuningas. Ja Herra lähetti hänet, että menee ja kosta nyt tuolle Akagin kuninkaalle ja näille siellä, että koska nyt on koston aika, niin tuhoa heidän. Vii kaikki tuhon omaksi, mitä sieltä löytyy. He menivät sinne ja kostivat, ottivat se Akagin kuninkaan, sitten ottivat hänet vangiksi. Ja se, mitä he teki, Saul, jätti parhaimmat, ajatelkaa lampaat. Oli pulleita, ihania lampaita, jopa kun ajattelin, että väsikiellä mikäkin. Tuossa saa valtavan paisen. Ei näitä, ei vihitä tuho omaksi. Eli huomaatteko, mitä siellä oli Saulin sydämessä? Siinä ei kuitenkaan koko sydäminen tottelee vaisuus Jumalaa kohtaan ollut. Sitten oikein huvittaa, kun tuo Samuel tuli. Samuel sanoi Saulille, että sä et tehnyt niin kuin Jumala käski. Toinen rupeaa väittämään vastaan, että teihän minä. Minä tein justiin niin kuin käskettiin. Hyvät lampaat säästettiin Herralle uhrilahjaksi. Nyt vetää Herran tähän takaisin, että uhrilahjaksi Herra oli. Ja justiin Herra oli sanonut, että vihit ne tuhoamaksi kaikki. Tottele. Jolloin Samuel sanoi, että kuuliaisuus on parempi kuin uhri. Ja nyt tämän tottelemattomuuden tähden Saul menetti kuninkuutensa. Ei saa olla enää kuninkuutensa. Nyt tämä sama tottelemattomuus tai samaan tyyppinen ongelma oli näiden veljesten kesken. Mä oikein kerran tätä mietin Herran edessä, niin mä oikein tunsin, miten Pyhä Henki palaisi tätä asiaa, että Kainin uhri, se ei tullut koko sydämeen. Se ei ollut sitä semmoista sydämen luovuttamista, sydämen paloa Kristukselle, vaan se oli totuttu ja tapahtunut. Ja näin on monta kertaa meidän uskovien kohdalla. Me ei todellisuudessa, monet eivät edes suostu palvelemaan Kristusta. Monilla on Kristus vain huulilla, mutta ei sydämessä. Sitten ei tule siunausta. Tehdään asioita, jotka ovat Raamatun vastaisia asioita, sitten vähätellään. Ei pidetä syntiä enää minnään. Se osoittaa sen, että siihen sydämeen ei voi vuotaa siunausta. Ja nyt tästähän sitten tuli nimittäin tämä sitten viha, vihanpito alkoi. Ja mihin se viha johti? Se johti siihen asti, kunnes Kain tappoi Aabelin. Eli tuhot. Tätä on paljon seurakunnassa tämän tyyppistä ongelmaa. Jumala kun alkaa jotakin käyttää, jotakin ihmistä antaa hänelle lahjoja, on osa porukasta kadehtia aivan hirvittävästi. Jotkut puhuu niin paljon pahaa kuin ikinä olla voi ja vitoilevat ja näin poispäin, koska he haluavat tuhota sen. Kateus tehtää. Harvoin löytyy niitä ihmisiä, jotka menevät ja nostavat. Hei, sinähän tarvit rukousapua, sä tarvit tukea. Mehän kerta kaikkia ollaan sun apuna. Nyt katsotaan, mitä Herra tekee. Ajatellaan, miten sieluja voitaisiin voittaa paljon enemmän, kun kansa lyöttäytyisi yhteen Jeesuksessa. Kiitos Herralle ja kaikki kateus loppuisi Jeesuksen nimessä. Halleluja. Eli kateus on hyvin pitkälle myös elämän asenne. Se on mielentila ja kauna, joka kohdistuu lähimmäistä kohtaan. Eli joillakin on oikein asenteena se, niin kuin pahan puhuminenkin. Mä muistan kerran vuosia sitten, me lopetettiinkin se ystävyys sen pariskunnan kanssa. Me emänän kanssa käytiin siellä pari-kolme kertaa kylässä. Kerta kaikkiaan tämä pariskunta puhuu pahaa. Koko ajan siellä seurakunnasta ei löytynyt mitään. Ei varmaan ole semmoista seurakuntaa, mikä olisi hyvä seurakunta. He puhuu niin paljon pahaa ihmisestä kuin olla voi. Aina kun sieltä lähti pois, tuntui, että itsekin on kuin saastaja. Varmaan kuuntelin. Se oli siis niin käsittämätön, miten se vaikutti. Me lopetettiin, me ei käyty enää seurakunnassa. Ei tehnyt mieli mennä. Eli se on asenne. Minkälainen asenne meillä on? Sitten me ihmetellään, kun me ollaan kuivia. Me ihmetellään, kun Jumala ei suo meille siunaustansa.
Ja me itse käyttäydytään omalla käytöksellämme, omalla asenteellamme, mielenlaadullamme, kaunalla lähimmästä kohtaa estetään Jumalan siunauksia. Meidän pitäisi olla hyvän suopaisia ihmisiä. Raamattu sanoo nimittäin, nimittää pahan suopaiseksi semmoista kaunaa ja vihaa, niin kuin sanotaan tässä Markuksen evankeliumissa 7. luku, 20. jae eteenpäin. Nyt tässä on hyvin äärettömän tärkeä Raamatun paikka. Sanotaan näin. Jeesus sanoo, mikä ihmisestä lähtee ulos, se saastuttaa ihmisen. Huomaatte? Siis mikä lähtee ulos, se saastuttaa. Eli mitä ihminen puhuu, se saastuttaa. Ihminen voi omalla puheellaan niin kuin saastuttaa oman sydämensä. Sillä sisästä, ihmisen sydämestä lähtevät pahat ajatukset. Ajattelen, että ne on sillä sydämessä ne pahat ajatukset. Kyllähän meillä kaikilla pahoja ajatuksia on sitä, me ei kukaan voida kieltää, niitä on. Sen takia Daavid rukoilee, että Herra, anna minun suulleni vartija, vartioitsemaan minun poltani ovea. Että ei se, mitä mä ajattelen, tulisi ulos mun sydämestä. Vaan se, että kerta kaikkiaan, kun se tulee se ajatus esille, niin heti Herralle sieltä, kiitos verestä, Herra, että puhdistaa. Siinä on taisteltava, pahoja ajatuksia vastaan on taisteltava. Kukaan meistä ei voi estää, etteikö lintu lennä pään yli. Mutta sen voidaan estää, ettei se pesää. Eli pahat ajatukset lähtee sydämestä. Sitten sanotaan pahat ajatukset, haureudet. Haureus, joka on semmoinen synti tänä päivänä, kun eletään tässä maailman ajassa, missä me tänä päivänä eletään. Monet jopa uskovat ihmiset elävät avoliitossa. Avoliitto on haureusliitto. Ja ihminen, joka elää avoliitossa ja kuolee siinä tilassa, menee kadotukseen. Se on Jumalan sana opetusta ja siitä ei voi lipsutella. Jos elät avoliitossa, etkä pysty menemään naimisiin, niin lyö kantapäät vastakkain. Lopeta synnissä elämään. Ei ole muuta vaihtoehtoa, että on mennyt taivaaseen. Se on semmoinen synti, joka kadottaa ihmisen. Eli pitää mennä naimisiin kertakaikkisesti. Jos ei toinen halua, niin mitä semmoisen vaukolla tai takalla virtaa, jos ei naimisiin halua mennä? Mitä sillä tekee? Jos rakastaa toista. Minä muistan silloin, kun minä esken silmäni tähän meidän mammaan. Niin en minä päästänyt sitä hetkeä, mä en missannut sitä hetkeä. Minä menin välittömästi, mä sanoin, että neiti, mä oon potamies. Ja sitten vielä kehui, miten pieni ruokainen minä olen. Että mä tulen halavaan. Ja siitä se vaan lähti se yhteistyö, yhteiselo. Ja piti kosia ennen kuin edes toinen oppi tuntemaan. Minä sanoin, että mennäänkö sitä naimisiin, niin emäntä sanoi, että eihän mä edes tunne sua. Ja minä sanoin, että kyllä vähän naimisessa ollessa opit tuntemaan. Ja nyt on yli 30 vuotta naimisissa ja olet kyllä oppinut tuntemaan. Ja minä olen aina sanonut, että meidän vaimoni sai hyvän mielen. Että Herra on katsonut hänen puolestaan. Näin se on. Eli toisin sanoen on äärettömän tärkeää, että sen minkä tiedät synniksi, siihen pitää sanoutua irti. Jos mielitään Jumalan siunaa. Eli toisin sanoen, sitten tulee varkaudet ja murhat, aviorikokset, aviorikos johtaa aina kaaukseen, johtaa kadotukseen. Ahneuskin on muuten täällä mainittu, mutta tämä ei varmasti suomalaisia koske, tämä on ruotsalaisia. Mutta ahneus täällä sanotaan, sitten sanotaan häikyys, petollisuus, irstaus, pahansuonti. Huomaatteko pahan suunti? Jumalan pilkka, ylpeys, mielettömyys. Kaikki tämä paha lähtee sisästä ulos ja saastuttaa ihmisen, sanotaan Herrassa. Eli nämä on asioita, jotka tuo saastutuksen tullessaan. Ja nyt, koska näitä asioita, nämä pitää sitoa ihmistä, niin siinä on mitään muuta vaihtoehtoa kuin Herra. Tunnustaa, minä olen näin, tämmöinen. Anna mulle anteeksi, Herra, ja uudista minua. Silloin tulee se vapaus. Ja tulee apu, kiitos Herralle, siihen elämään Jeesuksen nimessä. Ja silloin
kun Jumalan henki alkaa vapauttaa ihmistä ja siunaamaan, niin Jumalan tahto on, että me näemme lähimmäisemme. Kuka on meidän lähimmäinen? Jokainen uudesti syntynyt ihminen on varsinkin meidän lähimmäinen. Meidän tulisi aina nähdä lähimmäinen rakkauden valossa. Aina Jeesuksen veren hinta. Hänestä on maksettu hinta. Katsot naapuria siitä. Hänestä on maksettu hinta. Hän on taivaan isän tyttö, taivaan isän poika. Ja meidän pitäisi oppia niin kuin näkemään hyvyyden valossa ihmiset Jeesuksen nimessä, kiitos Herralle. Ja silloin, jos me opitaan siihen, että me ollaan hyvän tahtoisia, niin me aletaan kasvamaan hengellisesti terveeksi. Syntiä ei saa hyväksyä. Sitä ei saa siunata. Mutta aina kun ihminen tuo kerta kaikkiaan itsensä Herralle ja tekee parannuksen, silloin me siunaamme Jeesuksen ihanassa nimessä, halleluja, Jeesuksen nimessä. Ja silloin rupeaa tapahtuu meidän elämässä siunaus. Eli annetaan tänään oikein Jeesuksen veressä Jumalan hengen ja hänen verensä ihanan siunauksen puhdistaa meidät. Saadaan se vapaus, jota Jeesus on meille tarkoittanut ja nautitaan tästä hetkestä. Me voidaan kokea semmoista nautintoa, kun Jumalan henki alkaa kuulla, koskettaa sydäntä, kun sä oot täysin vapaa. Siinä nautinnon hetkessä sä voit tulla terveeksi. Jumalan tahto parantaa. Ajattele, kun Raamattu sanoo sovituksesta, verihaavoista vuotaa myös terveys. Sä voit vaan vastaanottaa, Herra, Isä, mä otan loputkin siunaukset vastaan. Mä otan siunauksen vastaan sinulta, Herra, mä oon terve. Sä voit niinku huokasta sen tappio Herralle, niin kuin mä oonkin tunnen, täällä on ihminen, joka elää tappion kestään. Sä voit huokasta, okei, että Herros, kiitos Jumalalle vapaustolle. Huokaile Herralle. Mennään Jumalan kasvojen eteen nyt ja otetaan siunaus vastaan.